Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Tällä hetkellä käydystä perhevapaakeskustelusta jää lähinnä sellainen kuva, ettei suomalaiset sittenkään osaa oikein tehdä elämässään niitä hyviä valintoja ilman kansanedustajien apua. Ja että vanhemmat on suurin uhka omien lastensa tulevaisuudelle pilttien ainoan pelastuksen ollessa julkishallinnon tarjoama kasvatuslaitos. Tämä jo pari vuotta käyty debatti on edustanut lähes täydellisesti nykyistä poliittista keskustelukulttuuria, jossa laput silmillä samaa mantraa jankuttamalla yritetään tehdä omasta mielipiteestä fakta. Käsillä olleen perhevapaauudistuksen puoltajien kuin vastustajienkaan argumentit ei pääosin kuitenkaan pidä vettä. Ja just siksi uudistuksesta oli ja on edelleen tulossa suomalaiselle politiikalle ominainen surkea kompromissi, josta ei ole kellekään oikeastaan hyötyä ja johon oikeastaan kukaan ei ole millään tavalla tyytyväinen. Julkisessa keskustelussa on vedottu tutkimuksiin, jotka kuulemma todistaa, että tulevaisuutensa kannalta lapselle paras paikka on keskushallinnon järjestämä varhaiskasvatuslaitos, suomeksi sanottuna lastentarha. Esimerkiksi opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen vetosi taannoisessa mielipidekirjoituksessaan perhevapaa-uudistuksen kannattajien kovasti rummuttamiin OECD:n Education at a Glance-raporttiin ja Home Sweet Home-tutkimusraportteihin. Tosin OECD:n Education at a Glance-raportin Grahn-Laasonen mainittee vain osoittaakseen, että Suomessa lapset viedään tarhaan monia verrokkimaita myöhemmin. Tämä ei sinällä ole mitään uutta tietoa, eikä tietenkään mikään argumentti itsessään. Mutta argumentiksihan nostaa Karhulan, Erolan ja Kilpi Jaakosen vuonna 2016 julkaiseman Home Sweet Home-paperin, joka ei edes ole tutkimus, vaan muutaman sivun mittainen alustava tutkimusraportti. Siinä itsessään jo todetaan, että näitä alustavia tuloksia pitää tulkita varovaisesti. Ja ettei tutkimusasetelman epätäydellisyyden takia selkeää kausaliteettia, eli syy-seuraussuhdetta, voi tunnistaa. Home Sweet Home-raportissa kerrotaan, että kun dataa tarkastellessa kontrolloidaan vanhempien työllisyystilannetta saman vuoden lopussa, kun lapsi täyttää 3, sekä vanhempien koulutustasoa lapsen syntymävuonna, niin koulutuserot eri ikävuosina tarhan menneiden lasten kohdalla käytännössä häviää. Eli suomeksi sanottuna, tämän datan mukaan lasten koulutustasoon vaikuttaa nimenomaan vanhempien koulutustaso ja työllisyystilanne. Ei se, onko lapsi viety tarhaan 1- vai 3-vuotiaana. Kyseinen tutkimus siis ei ole valmis, ei läpäissyt vertaisarviointia, ei ole sisällöltään vielä luotettava, eikä siinä esitetty data edes tue yleisesti esitettyä johtopäätöstä alle 3-vuotiaiden varhaiskasvatuksesta saamista hyödyistä. Sen käyttäminen vipuvartena lapsien kampeamiseksi väkisin tarhoihin ei siis ole perusteltua, vaan osoittaa lähinnä sen, ettei näin tekevä ole edes tutustunut tähän koko raporttiin. Myös Opetushallituksen vuonna 2016 julkaisemaan vaikuttava varhaiskasvatusraporttiin on viitattu ahkerasti varhaiskasvatuksen merkityksestä puhuttaessa. Siinä tutkimuksessa viitataan kymmeniin muihin tutkimuksiin, mutta varhaiskasvatuksen hyödyistä puhuvassa kappaleessa vain 4. Ja niiden sisältö on aivan liian laaja taikamalla läpikäytäväksi ihmiselle, jolle ei makseta faktantarkistuksesta. Mutta mä tsekkasin kuitenkin pääkohdat läpi. Yksikään näistä tutkimuksista ei tarkastele varhaiskasvatuksen vaikutuksia alle 3-vuotiaisiin lapsiin, joista siis tätä kotihoidon tukea käsittelevässä keskustelussa on paljolti kyse. Ainoa merkittävä yleishavainto löytyy Heckmanin lyhyestä meta-analyysistä, jossa todetaan, että huono-osaisten perheiden lasten osallistuminen varhaiskasvatukseen aikaisella iällä nostaa heitä kohti muiden perheiden lasten keskiarvoja koulutustasossa ja tietysti sen mukanaan tuomassa elintasossa. Ei liene kellekään kauhean vaikeaa kuvitella, että esimerkiksi mielenterveysongelmaisten, päihdeongelmaisten tai muista sosiaalisista ongelmista kärsivien vanhempien lapsille on hyödyllistä päästä turvallisempaan ja tasapainoisempaan ympäristöön mahdollisimman aikaisin. Mutta kenen mielestä ja millä perusteella tavallisessa, rakastavassa, turvallisessa ja muutenkin vakaassa perheessä kasvava lapsi jäisi
elämän kilpajuoksussa takamatkalle vaan siksi, ettei hän käy päivisin tarhassa. Ainakaan perhevapaakeskustelussa siteeratut tutkimukset ei tuollaista johtopäätöstä tue alle 3-vuotiaiden osalta, vaikka moni onkin sellaiseen selkeästi halunnut päätyä. Perhevapaakeskustelussa siteeratut tutkimustulokset eivät siis tue väitettä siitä, että alle 3-vuotiaana tarhanmenolla olisi ainakaan mitään tilastotieteellisesti merkittävää syy-seuraussuhdetta lapsen myöhemmän menestyksen tai hyvinvoinnin kannalta. Niinpä musta on äärimmäisen huolestuttava, että lukuisat kansalaisaktiivit, puoluejohtajat, kansanedustajat ja jopa ministerit toistelee papukaijan tavoin tieteellisesti lukutaidottomien toimittajien älyvapaita johtopäätöksiä lukematta niitä tutkimuksia, joilla mukaan perustelee oman politiikkansa. Se ikävä kyllä luo semmoisen mielikuvan, ettei tätä maata edes yritetä johtaa tieteelliseen metodiin tai tutkimustietoon luottaen, vaan jopa aivan korkein poliittinen johtokin seuraa sokeasti omaa ideologiansa valikoimalla tarkkaan omasta kuplastaan ennakkoluulojaan tukevat hömppäuutiset. Lasten hyvinvointiin vetoaminen on näiden tietojen valossa vain yksi ideologisen tavoitteen täyttämiseksi keksitty tekosyy. Toinen samanlainen tekosyy on analyysit naisten ja miesten välisistä palkkaeroista sekä työllisyysasteesta, jotka nekin sisältää monta aika epäloogista nyanssia. Ensinnäkin, mikään lakiin leivottu etuus ei anna naisille mitään erityistä kannustinta jäädä kotiin miehiä merkittävästi pidemmäksi ajaksi. Äitiysrahan ja isyysrahan välillä maksetun etuuden ero on 3 viikkoa. Se on ainoa juridinen ero äitien ja isien saamien kannustisten välillä. Kuitenkin, jos naiset vapaaehtoisesti jää kotiin pidemmäksi aikaa, niin ei kyseessä ole mikään rakenteellisesta syrjinnästä johtuva tasa-arvo-ongelma, vaan oikeustoimikelpoisten aikuisten tekemä vapaa päätös. Ei kotona lastaa hoitavat naiset tai miehetkään ole mitään keskussuunnittelu vapaata ja tarvitsevia ääliöitä, jotka täytyy pelastaa omalta tyhmyydeltään. Mä otan tämän syrjiviin rakenteisiin vetoavan argumentin tosissaan heti, kun naiset sankoin joukoin ilmoittaa ollensa lasten kanssa vastentahtoisesti pidempään kotona, kuin olisivat oikeasti edes halunneet. Tällaiseen naisen tuntuu kuitenkin olevan käytännössä mahdotonta törmätä, vaikka kaikki meistä tietää, miten pitkät vanhempainvapaat vaikuttaa palkka- ja urakehitykseen. Jos naiset todella omasta mielestään kärsis kotona viettämästä ajasta, niin opetusministeri ja naisjärjestöt ja muut humppaorkesterit olisi takuvarmasti julkaisseet aiheesta pitkän liudan tilastoja perhepolitiikan muutoksen tueksi. Mutta eivät ole, koska naiset on itse halunneet olla kotona hoitamassa lapsiaan, eivätkä vastaukset näin ollen tuen narratiivia sortuvista rakenteista. Kukaan tai mikään ei estä modernia naista laittamasta lapsenteon ehoksi sitä, että vanhempainvapaat jaetaan tasaan. Enkä mä suoraan sanottuna keksi, miksi tällaiseen hetero-oletetun, ydinperhe-oletetun, mies-oletettukaan vaatisi mitään sen vähempää. Mutta toisaalta, mä en olekaan niitä ihmisiä, jotka kuvittelee tietämänsä muiden puolesta, millainen järjestely heille ja heidän perheille on paras. Toisekseen, pari viikkoa sitten Senaatintori täytty demareista, vasemmistoliittolaisista sekä vihreistä, jotka huus naisvihamieliselle, epäinhimilliselle, heikompiosaisia kurittavalle ja eriarvoisuutta kasvattavalle hallitukselle, kuinka uhka työttömyystuen marginaalisesta leikkauksesta ei tuo lisää työpaikkaa. Samat henkilöt kuitenkin nyt ripittää naisvihamielistä hallitusta antaen ymmärtää, että työpaikkoja tulee jostain lisää leikkaamalla naisten käyttämistä tuista merkittävästi enemmän. Useimpien poliitikkojen näkemys tukien kannustinvaikutuksista heittää aivan loogista kuperkeikkaa riippuen lähinnä siitä, mitä mieltä poliitikon asiasta täytyy olla tullakseen ensi vaaleissa valituksi. Tällaisia poliitikkoja ei kenenkään tietysti pitäisi äänestää. Puhuttaessa perhevapaauudistuksen vaikutuksista työuriin verrataan monesti suomalaisten naisten työllisyysastetta aina muihin Pohjoismaihin. Mutta jos verrataan miesten ja naisten kokonaistyöllisyysasteita toisiinsa, niin Suomessa ero on itse asiassa EU-maiden pieni. Vastoin naisasianaisten, äijäfeministien ja muiden laput silmillä kaakattavien poliitikkojen kanonia, sukupuolten väliset erot suomalaisilla työmarkkinoilla on täysin merkityksettömiä ongelmia tasa-arvon, kansantalouden ja työllisyyspolitiikan näkökulmasta.
Todellinen ongelma on se, että täällä kokonaistyöllisyysaste laahaa 10 prosenttiyksikköä esimerkiksi Ruotsia jäljessä ja eläkeikää lähestyvien kohorttien kohdalla ero on jo yli 20 prosenttiyksikköä. Lainsäädännön mikromanagerointi sukupuolikeskiarvojen tasoittamiseksi on yksinkertaisesti merkityksettömän asian keskittymistä. Sitä paitsi, jos uudistuksen keskiössä olisi parantaa nimenomaan naisten työmarkkina-asemaa, naisten käyttämiä tukia leikkaamalla, niin miksi tyytyä leikkaamaan kotihoidon tukea vaan vähän sieltä loppupäästä? Miksei koko tukimuoto vaan lakkauteta ja lyhennetä samalla vanhempien käytettävissä olevia vanhempainvapaita vaikka 6 kuukauteen per perhe? Tai poisteta veronmaksajien rahoilla subventoituja vanhempainvapaita kokonaan? Tällöhän kannustinvaikutukset paranis huimasti kaikilla ihan sukupuolen kattomatta ja useimmat piltit saatais jo 2 kuukauden iässä kasvatuslaitoksien turvaa omilta vanhemmilta. Todellisuudessa näin ei tehdä, koska jopa äänekkäin vasemmisto- ja feministipopulisti tietää, ettei työllisyysaste parane merkittävästi ilman aitoa työmarkkinareformia ja veroasteen laskemista. Naisten oikeudet on toki tärkeä asia, mutta ne tuntuu olevan monelle niistä vaahtovalle vaan äänestäjien hämäämiseksi luotu savuverho, jotta ei tarvitse sanoa ääneen mitään sellaista, joka voisi suututtaa äänestäjän. Tällä hetkellä esitys perhevapaamallin muuttamiseksi sekä sen esityksen vastustaminenkin on molemmat erittäin kunnianhimotonta tulonsiirtopyramiidin kantilta toiselle pyörittelyä, jossa lähinnä siirretään veronmaksajien ja yritysten kustantamia etuisuuksia poliitikkojen valitsemille eturyhmille. Musta on hurjaa, että valtakunnan politiikasta on äärimmäisen haasteellista löytää edes puolikasta ideaa, jonka myötä suomalaiset sais ottaa enemmän vastuuta omasta elämästä ja hyvinvoinnista. Mä löin vaikka vetoa, että suurin osa meistä haluaisi parantaa omaa ja perheensä elintasoa omalla työllä. Mutta riistoverotus rampauttaa tavallisen palkansaajan ostovoiman, kun ääniä kalastelevat poliitikot on valmiita siirtämään kansalaisten pienimmätkin arjen murheet julkishallinnon harteille. Suomessa pitäisi tehdä kunnollinen perusturva- ja veroreformi, suitsia julkisen sektorin kuluja ja lanseerata perustilimalli, niin vanhemmilla voisi tulevaisuudessa olla varaa ottaa isompi vastuu perheensä elättämisestä. Ja jos täällä pidetäänkin yllä jotain valtion subventoimaa vanhempainvapaajärjestelmää, niin siitä tulisi koitua yrityksille mahdollisimman vähän kuluja. Ja perheiden pitäisi saada jakaa vapaansa omalla päätöksellään just niin kuin ne itse haluaa, ilman mitään korvamerkkejä. Se olisi todellista vapautta, eikä sitä vapauden kaapuun puettua holhomista, jonka kannattaa nostaa itsensä jalustalle samalla ajatellen muitten olevan niin tyhmiä, ettei ne kykene päättämään omista asioista. Äläkäkä ymmärtäkö väärin. Mä kannustan ehdottomasti kaikkia vanhempia ottamaan lomaan viettääkseen aikaa omien lastensa kanssa. Mä sanon tän kaikille ihan sukupuolen kattomatta, että kannattaa tarkkaan pohtia, haluatko nää taistella ajasta lapsen kanssa vai urakehityksestä työpaikalla. Tietysti on kivempaa kuin olla varakkaampana kuin köyhempänä, mutta niitä vauvan tai taaperoikäisen kanssa vietettyjä ainutlaatuisia hetkiä ei saa millään rahamäärällä ostettua enää takas, kun ne kerran menee ohi. Siinä luo sieltä lapseen, tutustuu häneen ja saa opetella arjen rutiineita ja perheestä huolehtimisen tarvittavia taitoja. Ne muutamat viikot tai kuukaudet ikävä kyllä menee ohi yhdessä silmänräpäyksessä, vaikka se taloudellisesti vähän kirpasisikin. Olemassa oleva perhevapaajärjestelmä saati tähän esitys uueksi sellaiseksi, ei kuitenkaan edusta mitään tasa-arvoa, vaan yksilön vapauden murskaamista ylhäältä määritellyn ihanteen saavuttamiseksi. Tämä nykyinen systeemi luotiin tukemaan poliitikkojen ihannetta heteropariskunnan muodostamasta ydinperheestä. Eivätkä ne itteensä edistyksellisiksi liberaaleiksi kuvittelevat perhevapaa-uudistuksen kannattajatkaan ole todellakaan purkamassa tätä järjestelmää, vaan muuttamassa niitä vahvistamaan omia ihanteitaan. Vapausaatteen kannattajana mä en voi hyväksyä sitä, että tasa-arvon käsitteen väärin ymmärtäneet keskushallintofetisistit käy sotaan perheiden sisäistä autonomiaa vastaan, pakottaakseen meidät vapaat aikuiset suomalaiset oman ideologiansa mannekiineiksi.